No niin, morjesta vaan. Hei, vähän lumisempi keli ja tänään kokeillaan tämmöstä lähiretkeilyä, eli idiksenä olisi mennä tästä bussilla Hervantaan ja siitä haikkailla pikkumatka sinne Lempäälän puolelle Pirkitän polun varteen. Mukana on talviretkeilykamat, katsotaan miten yövytään, mutta jotenkin yövytään ja tietysti hyvät eväät. Ei muuta kuin tervetuloa messiin. Jes, tervetuloa Hervantamaahan. Tässäkin on ihan kivoja retkeilyalueita tai ulkoilumahdollisuuksia, mutta me ei jäädä tähän nyt, jatketaan matkaa tuosta tietä pitkin ainakin ensi alkuun. Mutta vaikea sanoa missä kunnossa noi polut on tuolla ja kohta tulee pimeä, niin varmaan mennään tätä tietä pitkin aika pitkälti. Mutta katsotaan. Täällä on kyllä jo tosi talvisen näköistä. Kyllähän nyt tammikuussa yleensäkin. No jäälle ei kyllä parane lähteä. Ei näy pilkkiöitä, niin ei uskalla lähteä. Tämän reissun tarkoituksena on ottaa tämmönen pehmeä lasku tähän talviretkeilyyn. Mulla nyt ei ole kauheasti vielä talviretkeilykokemusta tällainen aikuisia. Tänään on semmoisen 3-5 astetta pakkasta, joten pitäisi pärjätä aika hyvin. Itse asiassa varmaan edellisellä reissulla on saattanut olla jopa yhtä kylmä tai ainakin aika lähellä. No kuitenkin, mukana on paljon uutta kamaa, mitä olisi kiva testailla ja sillä lailla. Tää on semmonen tuttu paikka, että mä tiedän, että siellä ei oo juoksevaa vettä helposti saatavilla. Mulla on aika paljon vettä mukana ja rinkkakin painaa. Onneksi ei oo pitkä matka. Tämähän on itse asiassa ihan nättiä kulkea tää tiekin tällain talvella, mutta käydään katsoa miltä noin polut näyttää. Kyllähän tää ihan kuljettavalta näyttäis, että on täällä joku muukin mennyt. Eikä tarvi lumikenkiä tai suksia. Mulla on sitten kyllä liukuesteet kenkiä. Jännä mennä täällä lumisessa tunnelissa. Ui! Menee niskaan lunta hyvin. No niin, nyt alkaa olemaan viitatkin. Kolmisen kilsaa vielä. Ei oo paha.
No niin, päästiin perille ja vielä on suhteellisen valosaakin tässä, niin löytyy aika hyvä telttapaikkakin. No tässä nyt yhden yön ainakin pärjää. Tää vaihtaa jo jotain lämmintä päälle, ettei tuu kylmä tässä puuhaille. Sitten aika hyvin löytyi toi kohta. Nyt pitää vielä saada tää mökki pystyyn. Alkaa valmistua tää mökki tässä ja seuraavaksi sitten vähän lisää vaatetta päälle ja ehkä notskin laittaa. Noin, nuotio alkaa olemaan valmis ja alkaa olemaan toi mökkikin kunnossa, niin seuraavaksi sitten ruoan laittoa. Ai että. Thank you.
Tuossa alkaa olemaan noin paistinperunat ja ensimmäinen pihvi valmiin. Otetaan toi toinenkin tuohon. Varovasti, etkä huonosti. Savu tietty silmässä just nyt. Noin. Ja viimeiset loppusuolat, pintasuolat. Noin. Aika hyvännäköinen setti tuloillaan. Tästä nyt tästä mitenkään fiksusti syö. Aika jees. Ei välttämättä näy sinne kameralle kauhean hyvin, mutta aika onnistunut toi paksumpi. Otetaan maistiaista. Ai että kun on hyvä. Pernaa tietty mukaan. Tämä jälkimmäinen pihvi taisi mennä ehkä vähän yli, mutta ihan hyvä näissä olosuhteissa kuitenkin. Ei ole kauheasti mitään näitä pihvihommia tullut aikaisemmin kokeiltua, joten ihan tyytyväinen. Tämä höystökin oli ihan onnistunut. Mulla oli kotoa mukana valmiiksi keitettyjä perunoita ja sitten yksi iso sipuli. Ne kun tuossa paisteli ja sitten laittoi foliolla vielä tuohon nuotiolla pysyy lämpimänä ja vähän kypsymään. Niin ihan hyvää tuli tästäkin. Kun on suolat ja pippurit mukaan, niin ai että. Tällain talvellahan täällä pihalla ei kauheasti näin iltaisella ole muuta tekemistä kuin panostaa näihin eväsjuttuihin. Ja viime aikoina tuntuu, että tää on ollutkin hyvä tekosyy lähteä syömään ulos jotain vähän epäterveellisempää. Mutta tuleepahan ainakin lähettyä. Sittenhän se on tätä nuotion tuijottelua siihen asti, kunnes haluaa mennä nukkumaan. Tänään voisi koittaa mennä vähän aikaisemmin nukkumaan, että jaksaa sitten aamulla herätä ihmisten aikaa ja kerkiä vielä kotiinkin viemään koira. Alkaa nämä illan puhdetyöt tässä valmistuu. Pikkasen sytykkeitä huomisaamuksi. Saa sitten lämmikettä aamulla, koska toisaan muu ihan kohtaa. Alkaa olla aika unni tän maille. Olen täällä teltassa. Oli kyllä melkoinen operaatio, kun on noita kerroksia jonkin verran päällä kuitenkin. Mutta eiköhän tästä nyt selvitä. Uusi makuupussi tuntuu aika lämpimältä ja täytyy varoa, ettei tuu kuuma. Mutta tämä päivä alkaa nyt olemaan tässä, että ei muuta kuin hyvä työt ja huomenna taas jatketaan. Toivottavasti tulee uni hyvin. Huomenta. Vähän on vielä tämmönen kylmä olo, mutta ruvetaan lyömään tuota nuotioa pystyyn ja katsotaan, jos siitä saisi vähän lisää lämpöä. Tuli kyllä nukuttua aika hyvin. Urheilee mitään yhden tikun hommia. Tää pitää saada syttyyn eikä kokeilla.
Mullahan on tässä ehkä vähän tyhmästikin tyyliin kaikki mahdolliset retkivarusteet mukana. Mä halusin ottaa tän kaasun kuitenkin tätä aamukahvia varten, että tulee nopeasti. Ei toi kaasu nyt niin paljon painattua repussa enää, kun tän kattilan olisi joka tapauksessa joutunut ottaa mukaan, vaikka olisi tehnyt risukeittimellä tai nuotin. Tuleepahan sitten nopeet kaavit. Noin tässä aamupalan jälkkäriksi vielä yksi makkara tosta ja sit pitääkin ruveta pakkailemaan tätä leiriä tässä, kun tarkoitus olisi pummia kyyti kotiin, niin ei halua olla myöhässä sitten, kun kyyti tulee, niin laittaa kamat valmiiksi hyvissä ajoin.
tästä sitten kotimatkalle. Oikein mukava pikku reissu oli. Ja kiva tämmönen lyhyt yhden yön pehmeä lasku tähän talviretkeilyyn. Ja saatiinpa tammikuullekin ensimmäinen yö ulkona. Uudet kamat toimi oikein hyvin. Makuupussi oli lämmin. Uudet toppahaust oli lämpimät. Karvahattukin oli lämmin. Ainut pieni kalustovaurio oli se, että karvahatusta vähän kärähti noin etumaiset karvat. Ei kannata nuotioon sytyttää karvahattu päässä. Pro tip vaan kaikille. Hei, kiitti, että olit mukana. Katoit video. Jos tykkäsit, niin pistä kommenttia ja tykkää. Ehkä teen enemmänkin näitä. Ei muuta kuin näkemiin. Moi moi!